Tervetuloa tähän Eurooppa-foorumin Henna Virkkusen jatkoille. Ja mahtavaa, Henna, että sä oot täällä paikalla, koska tämä on sun nimellä tämä tapahtuma, niin se on todella tärkeää, että olet tässä henkilökohtaisesti, koska muuten olisi tullut vähän tämmöinen uudelleen brändäys siinä ihan loppumetreillä. Ja Pauli, totta kai mahtavaa, että sä oot täällä, kohta päästään kuuntelemaan teidän keskustelua. Mä oon toiminnanjohtaja Ajatuspää Toivossa ja tämä on meidän historian ensimmäinen live-podcast ja meillä on totta kai sitten tuolla linjoilla myös kuuntelijoita, eli siellä sitten vaan mukaan keskustelua kuuntelemaan. Tehdään sillä lailla vielä käytännön asia, että tämän podcastin aikana ei ole kysymyksiä, mutta sitten kun Pauli edellisessä ammatissa oli toimittaja, niin ikään kuin closeaa sen, lopettaa loppusanat tähän podcastiin, niin sitten sen jälkeen otetaan kysymyksiä, jos vaan komissaarilla sitten on vielä muutama minuutti aikaa. Mutta omasta puolestani paljon kiitoksia, mutta tämä tapahtuma on mahdollinen vaan sen takia, että BKS, eli Brysselin kansallisseura ja Toivo on tehnyt yhteistyötä. Eli Hanna Leiponen-Syyrakki, puheenjohtaja BKS:ltä, kerrotko omasta puolestasi? Kiitos ja lämpimästi tervetuloa Brysselin kansallisseuran puolesta myös. Ne, jotka eivät tiedä, mikä Brysselin kansallisseura on, niin se on hyvin aktiivinen EU-politiikka-asiantuntijakokoomusyhdistys Brysselissä, yli 100 jäsentä. Tervetuloa mukaan. Sinne otamme myös jäseniä täältä Suomesta mielellään ja olemme tosi iloisia, että tänään saamme järjestää tätä tilaisuutta ja erityiskiitos vielä Taina Mertalello, joka on käytännössä järjestänyt Rainen kanssa tämän tilaisuuden. Kiitos paljon, tervetuloa ja innolla odotamme tätä toivorikasta keskustelua. Kiitos. Ja onkin komeassa studiossa Turussa. Tervetuloa Henna Virkkunen Toivo-podcastin Toivon torstain ensimmäiseen suoraan lähetykseen. Kiitos paljon. Joo, on tosi mukava olla täällä Turussa ja tämähän oli nyt 9. kerta, kun Eurooppa-foorumia järjestää, eli ensi vuosi on sitten 10. kerta ja tämä on vuosi vuodelta kasvanut yhä merkittävämmäksi tapahtumaksi ja kuulin tämmöisen luvun, että tänä viikonloppuna täällä tilaisuuksessa olisi noin 2000 osallistujaa ollut paikan päällä ja tietysti nämä myöskin striimataan, eli siellä on paljon enemmän vielä kuulijoita ja tämä on hieno tilaisuus, koska tänne tulee kaikki Euroopasta innostuneet ihmiset useiksi päiviksi paikalle ja täällä tietysti syntyy hyviä keskusteluja ja paljon ideoita ja tämän vuoden teema, jos muistan nyt oikein tämän teeman, se on nimeltään oli niin kuin arvot ja innovaatiot ja turvallisuus, jotka koottiin tässä yhteen, niin erittäin hyvä ajankohtainen teema myös. No niin on, ja liittyy oleellisesti oikeastaan myöskin sun salkkuun ja vastuualueisiin. Joo, totta kai liittyy, ja sitten myöskin, jos ajattelee tämmöistä eurooppalaista mallia, että mihin se Euroopan menestys ja tulevaisuus perustuu, niin kyllähän se hyvin vahvasti pohjautuu näihin meidän yhteisiin arvoihin, että kun nyt puhutaan tämmöistä globaalista kilpailusta kaiken kaikkiaan, niin kyllähän meidän pitää rakentaa semmoinen malli, mikä rakentuu just meidän arvoille ja säännöille ja kulttuurille, että se on hyvä pohja. Nämä meidän arvot on tosi hyvä pohja innovaatioille, ja tämä kaikki menestys voi perustua vaan siihen, että me rakennetaan turvallista tulevaisuutta ihmisille, että paitsi, että tänä päivänä on paljon tämmöinen niin kuin tavallaan kova turvallisuus esillä ja puolustukseen liittyvä turvallisuus, mutta myös taloudellinen turvallisuus ihmisille, sosiaalinen turvallisuus, niin että ihmiset voi luottaa siihen tulevaisuuteen, niin mun mielestä nämä on osa tämmöistä eurooppalaista mallia. Kun tämä on kerran Toivon torstai, niin katsotaan vähän myönteisestikin maailmaan, koska Eurooppa-puhe on usein kriisipuhetta ja pelkopuhetta, niin mitkä ne isoimmat mahdollisuudet, mistä iloitset juuri nyt? No kyllä mun mielestä meillä on tosi paljon asioita, mistä me voidaan olla tosi ylpeitä ja iloisia Euroopassa. Ja kyllä mä ajattelen, että se meidän tulevaisuus juuri rakentuu sille, että jos puhutaan vaikka tämmöistä kovasta kilpailusta, mikä tällä hetkellä kansainvälisesti on meneillään, että se, että meillä on niin osaavat ihmiset Euroopassa, meillä on tosi vahva demokraattinen pohja, meillä on oikeusvaltio, ihmiset voi luottaa täällä instituutioihin, meillä on huippuluokan tiede ja tutkimus, me halutaan pitää ihmiset mukana ja viedä kehitystä kestävällä tavalla eteenpäin, huolehtia taloudellista turvallisuudesta, huolehtia ympäristöstä, kannustaa ihmisiä toteuttamaan unelmia ja menestymään, niin kyllä mun mielestä nämä on semmoisia isoja eurooppalaisia teemoja ja vahvuuksia, jonka varaa on hyvä rakentaa, että kyllähän
tämmöinen eurooppalainen elämänmalli on tietysti semmoinen, mitä tosi monet ihmiset kaikkialla maailmassa tavoittelee, että voisi elää tämmöisessä yhteiskunnassa, missä ihmisillä on oikeuksia, missä on sananvapaus, missä on turvallisuutta, demokratia, missä huolehditaan ihmistä. Että kyllä tässä on paljon asioita, mistä voidaan olla ylpeitä. Jos mennään niihin uhkakuviin vähän, niin yksi tehtävistäsi on suojata demokratiaa. Niin miltä se nyt oikein näyttää? Mikä demokratiaamme uhkaa? No kyllä meidän eurooppalainen demokratia on tosi kovan paineen ja painostuksen alla koko ajan. Et kyllä ennen kaikkea se on tämä meidän informaatioympäristö tietysti, mikä on muuttunut sen tyyppiseksi, että kyllä teknologiat on antanut paljon mahdollisuuksia tietysti ihmisille entistä enemmän olla vuorovaikutuksessa ja ilmaista itseään, mutta toisaalta se on tuonut myös semmoisen alustan, että on entistä helpompi sitten levittää erilaista disinformaatio, propagandaa, valeuutisia, kohdentaa sitä entistä enemmän ja horjuttaa demokratioita ja pyrkiä jakamaan tietyllä tavalla yhteiskuntia ja luomaan semmoista epäluottamusta. Että kyllä hyvässä ja pahassa tietysti teknologia on muuttanut paljon ja tämmöinen erittäin verkottunut ja globaali reaaliaikainen maailma, missä me tällä hetkellä eletään. Ja tärkeimmässä roolissa tässä demokratian puolustamisessa ollaan me ihmiset itse, että kyllä mä uskon se, että me satsataan ihmisten omaan osaamiseen, koulutukseen, yleissivistykseen, digitaitoihin, niin se on kyllä kaikkein tärkein tekijä siinä, että me pystytään puolustamaan meidän demokratioita, että meillä on tämmöiset ajattelevat kansalaiset, joilla on kykyä kriittisesti analysoida ja arvioida ympäristöä ja tietoa, ja jotka pystyy tekemään päätöksiä perustuen tähän tietoon. Ja tietenkin riippumattoman vapaan median rooli liittyy tähän ihan olennaisesti, ja kyllähän mediaan liittyy myös se, että se on todella ankaran puristuksen alla, että taloudelliset mahdollisuudet on entistä niukemmat, kun nämä teknologiajätit on vienyt hyvin ison osan mainostuloista ja monet ihmiset ei välttämättä enää tilaa sanomalehtiä ja uutisia seurataan ehkä vaan niin kuin somen välityksellä ja välttämättä ne ei ole silloin journalistien tuottamia, vaan ne voi olla jotain influenssereita, jotka kertoo siellä näkemyksiä maailman menosta. Että kyllä tässä on paljon tietysti sellaisia asioita, minkä eteen täytyy tehdä töitä, että tämä demokratia voisi hyvin ja vahvistuisi. Mitä konkreettisia toimia nostaisit, mitä olet saanut aikaa nimenomaan näitä jättiläisiä vastaan? Sakkoja on ainakin jaettu 2 miljardia edestä. Niin, jos ajattelee näitä teknologiayrityksiä, niin kyllähän ne on tosi tärkeä osa tietysti meidän yhteiskuntaa ja arkea ja taloutta. Että varmaan monet meistä ei enää oikein muistakaan, että minkälaista oli elämä silloin ennen kuin meillä oli mahdollisuuksia digitaalisesti kommunikoida ja niin kuin saada tietoa ja olla yhteydessä ja myös niin kuin saada inspiraatio ja viihdettä tätä kautta. Mutta kyllähän tietyllä tavalla että nyt näiden digialustojen myöskin ja tämän teknologian valta on tietyllä tavalla saavuttanut sen pisteen, että siihen pitää asettaa entistä enemmän rajoja. Et mun mielestä ehkä ihmisten oma mieli ei ole pysynyt ihan tässä mukana, että nämä on kehittynyt niin paljon, nämä hyvin personoidut suosittelujärjestelmät ja algoritmit, että monet ihmiset ei enää oikein edes hallitse sitä omaa, vaikkapa näiden digialustojen käyttöä, vaan nämä sosiaalisen median alustat vaikka voi viedä tunteja ja tunteja ihmisten päivästä, että siellä ollaan ja ne on hyvin koukuttavia. Että meillä on tietysti tässä muutama vuosi sitten tullut voimaan hyvin laaja lainsäädäntö, missä halutaan varmistaa, että nämä alustat koko ajan arvioi ja lieventää omia systeemisiä riskejä, mitä ne muodostaa vaikkapa demokratioille, kansalaiskeskustelulle, ihmisten hyvinvoinnille. Ja näitä toimia me nyt valvotaan ja toimeenpannaan. Ja meillähän on paljon näitä tutkintoja käynnissä, mistä hyvin ajankohtainen tällä hetkellä liittyy juuri näiden alustojen koukuttavuuteen, että niistä osa on niin koukuttavia, että ne houkuttelee koko ajan ihmisiä olemaan siellä alustalla ja ne syöttää koko ajan semmoista sisältöä, joka pitäisi ihmiset koko ajan siellä ja totta kai se sitten se on liikeidea. Niin se on ja se asettaa sitten jo isoja ongelmia tähän ihmisten hyvinvointiin, että ihan se ruutuaika, mutta myös muu se, että sä oot koko ajan semmoisella alustalla ja sen takia me ollaan juuri hiljattain julkistettiin tutkinnat sekä TikTokia että Metaa kohtaan ja edellytettiin, että nämä tekee muutoksia ja vähentää sitä koukuttavuutta ja se on totta, että se on iso osa niiden liiketoimintaa, mutta kyllä me ollaan nyt siinä pisteessä, että meidän pitää asettaa myös rajat sille, että kuinka paljon voi tehdä bisnestä ihmisten hyvinvoinnin kustannuksella. Kuulostaa ihan fiksulta. Onko se ollut tehokasta? Onko liiketoimintaa muutettu sen jälkeen, kun olette iskenyt? Eikö se AliExpress vai mikä tämä olikaan, tämä Alin verkkokauppa, niin se muutti liiketoimintamallia sen jälkeen, kun komissio iski sinne? Kyllä nämä
kaikki oikeastaan digialustat, niin ne on joutunut merkittävästi muuttamaan sitten toimintaansa juuri siihen liittyen, että me vaaditaan niiltä tätä läpinäkyvyyttä niiden toiminnassa, vaaditaan tätä riskien arviointia, lieventämistä, vaaditaan sitä, että ihmisillä pitää olla itsellä oikeus valita, mutta kyllä näillä kaikilla oikeastaan voi sanoa, että kaikilla on vielä tekemistä myöskin siinä, että meillä semmoiset painopisteet, mitä me on nyt tässä tutkinnoissa edistetty, on liittynyt juuri alaikäisten suojeluun, eli silloin kun alle 18-vuotiaat käyttää niitä palveluita, että hyvin korkea turvallisuus ja yksityisyys erityisesti heille pitää olla taattu. Sitten nämä sähköiset verkkokauppapaikat, koska meillä on kuitenkin myös lainsäädäntö lähtee siitä, että kaikki mikä on laitonta, meidän yhteiskunnissa on laitonta myös siellä netissä, eli laittomat tuotteet, palvelut pitää ottaa alas, ja siellähän myydään paljon laittomia tuotteita, jotka ei täytä meidän standardeja. Temu on hyvä esimerkki siitä. Meillä on tutkinnassa ollut sekä Temu, AliExpress että Shine juuri tähän liittyen, ja AliExpressin ja Temun osaltahan on myöskin annettu merkittäviä sakkoja näille alustoille, että ne ei ole noudattanut meidän lainsäädäntöä. Ja sitten kolmas teema, ja yhä kasvava meillä on juuri tähän demokratian turvaamiseen liittyvä, eli se, että varjellaan demokratiaa ja erityisesti vaalijärjestelmiä, että vaalien aikaahan nämä digialustat on, ja muutoinkin ne on erittäin tärkeä kanava kansalaisille saada tietoa poliittisista puolueista ja päättäjistä, ja ne on poliitikoille tärkeä väylä myöskin saavuttaa kansalaisia, kertoo omista ideoistaan, mutta sitten on erittäin iso vastuu näillä alustoilla, että niitä ei väärinkäytetä tai manipuloida, erityisesti vaalien aikaa, että siellä ei lähde ikään kuin tämmöinen manipuloitu kampanja, joka nostaa viraaliksi joitain ilmiöitä tai levittää nopeasti valeuutisia vaalien aikaa esimerkiksi, että tämä on ihan uusi toimintakenttä oikeastaan meille, että kaikissa maissa vaaleihin pitää valmistautua nyt erittäin huolellisesti, ja yleensä nämä digialustat kutsutaan sellaiseen palaveriin sitten ihan viranomaisten ja komission kanssa, missä käydään riskejä läpi ja arvioidaan, että miten ne on varautunut näihin riskeihin, ja tehdään myös semmoisia testiskenaarioita, että miten ne pystyy vastaamaan ja havaitsemaan näitä manipulaatioyrityksiä. Tämä on ihan uusi ja entistä enemmän työllistävä kenttä myös. Kyllä siinä riittää töitä ja vastuuta. Mutta onhan meillä vastuu meillä kaikilla käyttäjilläkin ja myöskin kansallisvaltioilla. Mitä mieltä olet näistä erilaisista rajoitteista, mitä on rakennettu? Kouluissa kielletään kännykän käyttö, oppitunneilla tuntuu aika järkevältä, eikö se on voimassa. Mutta kuinka me voimme vaikuttaa siihen, mitä lapset somea käyttää? Pitääkö tulla lisää kieltoja kansallisesti? Kyllä se palaute ainakin, mikä Suomen kouluista on tullut sen jälkeen, että kännykän käyttö on rajoitettu, niin on ollut opettajilta juuri sen tyyppinen, että se on rauhoittanut paljon sillä tilannetta, että kyllähän se tuo semmoista yleistä levottomuutta, niin. Että jos koko ajan ollaan siellä näytöllä eikä keskitytä, ja sitten myös se kiusaaminen on vähentynyt, koska aika usein sitten näitä on myös käytetty, on kuvattu erilaisia videoita tai ollut erilaisia keskusteluryhmiä, missä on sitten kiusattu ehkä muita oppilaita, niin tämmöinen on niin kuin vähentynyt, että se on rauhoittanut kyllä sitä ja keskittyminen on parempaa. Ja tämmöistä lapset tarvitaan. Leikkii nyt ulkona keskenään. Nimenomaan, että on enemmän sitä vuorovaikutusta. Ja tämä just osoittaa sen, että tietyllä tavalla me ei olla ihan pysytty siinä teknologisen kehityksen mukana, että se on lähtenyt viemään liikaa ihmisten mieltä, että meidänhän pitäisi itse koko ajan olla siinä kuskin paikalla ja kontrolloida sitä, että miten me käytetään teknologiaa, ja sen teknologian mun mielestä pitää tuottaa meille ihmisille hyvinvointia, hyvää mieltä, se, että me voidaan olla yhteydessä meidän ystäviin, löytää uusia kivoja juttuja, nähdä uutisia, tämän tyyppisiä niin positiivisia asioita, että nythän se on kääntynyt enemmän juuri semmoiseksi, tulee enemmän sitä mielipahaa ja unettomuutta, ja se on niin kuin vienyt liian pitkälle tietyllä tavalla niin kuin ihmisen mieltä. Et siinä on tärkeää asettaa näille alustoille ja niiden liiketoimintamalleille rajoja, mutta tietysti meillä itselläkin on myöskin vastuu, että koko ajan pitää muistaa tämä digikasvatus ja se, että meidän pitää itse ymmärtää myös, että meidän pitää asettaa niitä rajoja. Mutta sitten lastensuojelu ylipäätään internetissä on nyt iso teema, että samaan aikaan kun sehän on tosi tärkeä osa meidän jokapäiväistä elämää, lapsilla on myös oikeus olla yhteydessä ystäviinsä, saada tietoa, ilmaista itseään, mutta sen pitää tapahtua ikäkaudelle sopivalla tavalla. Ja me on havaittu näissä tutkinnoissa, että esimerkiksi Meta ei asianmukaisesti tarkista, onko käyttäjä 13-vuotias silloin, kun hän tekee tilin sinne. Eikö he myöntänyt sen nyt? He sanoivat, että he tekevät muutoksia tähän ja me tietysti edellytetään sitä. Ja nyt sitten keskustellaan myös siitä, että tiettyihin palveluihin tämä 13 vuottakin on liian alhainen ikäraja. Tietyt palvelut on sellaisia, missä edellytetään korkeampaa ja siitä juuri käydään keskustelua, että miten me asetettaisiin se sitten Euroopan tasolla, koska monet maat miettii myös omia toimiaan siihen ja on tietysti tärkeää, että me voidaan toimeenpanna tehokkaasti näitä sääntöjä, että sen takia haetaan tätä eurooppalaista lähestymistapaa tähän. Mutta me on tehty kyllä hyvin selkeä ohjeistus näille alustoille myös, mitä me edellytetään niiltä, että juuri tähän liittyen
koukuttavaan sisältöön, sitä pitää vähentää, että ruutuaikaa pitää pystyä vähentämään, sitten minkä tyyppistä sisältöä nuorille näytetään, sen pitää olla ikäkauteen sopivaa, ja sitten ketkä pääsee näkemään nuorten sisältöä, että TikTokin osalta me todettiin näissä tutkinnoissa, että nuoret ei välttämättä tiedä, että kun he tekevät jotain postauksia sinne, niin usein ihan globaali yleisö, semmoistakin, jotka ei ole edes TikTokin käyttäjiä, pääsee näkemään sen nuoren elämää. Ja tämä on vastoin meidän yksityisyysperiaatteita. Ja tietysti, että kuinka vieraat aikuiset pääsee kontaktiin myös nuorten kanssa, että tämmöistä ei saisi tapahtua. Joo, eli se korkea yksityisyys ja turvallisuus pitää aina taata silloin, kun nuoret käyttää näitä alustoja. Eikö toi ole ihan toivoton taistelu noita jättäjä kohtaan, vai onko sulla taskussa vielä pari miljardisakkoa lisää? Ei se sillä tavalla ole toivoton, että se on ihan totta, että he puolustaa tosi rajusti niitä omia liiketoimintamallejaan. Nämähän on maailman isoimpia yhtiöitä. Niillä on erittäin lobbareita Brysselissä. Joo, ja heillä on erittäin isot nämä lakitiimit. Että tietysti kaikki, mitä tehdään, niin sen pitää pohjautua. Meillä on hyvä lainsäädäntö Euroopassa, että pitää pohjata siihen, mutta nämä tutkinnat myös on sellaisia, että meidän pitää kerätä sitä aineistoa, ja meillä pitää olla riittävästi sitä todistusaineistoa sitten, että kun me tehdään keissi, että on vastoin meidän lainsäädäntöä, me vaaditaan muutoksia, niin nämä tietysti haastetaan aina oikeudessa, nämä meidän päätökset, ja sen takia on tärkeää, että meillä on hyvin pitävä pohja. Mutta mun mielestä me on tähän mennessä kyllä tässä menestetty, mutta tässä on tosi paljon työtä vielä tehtävänä. Nukutko yösi hyvin? Kyllä mä oon aika semmoinen sikeä nukkuja. Nukun kuin tukki yleensä, silloin kun on tilaisuus Kiva nukkua. kuulla, silloin kun olet juossut muutaman maratonin. Silloin kun on tilaisuus nukkua, niin silloin nukuttaa. Puhutaan Venäjästä ja muista uhista vielä, vaikka vähän kävimmekin tuossa niin Toivonkin puolella. Venäjähän puhuttaa meitä ja olet ollut aktiivinen esimerkiksi näiden kaapelirikkomusten jälkeen siitä, että Itämeri olisi turvallisempi paikka. Missä mennään nyt? Joo, kyllä me Suomessa ollaan tietysti nähty aika laaja skaala tätä uuden tyyppistä niin kuin hybridivaikuttamista. Että on todettu jo aikaisemmin, että mehän ei Euroopassa, me ei olla sodassa, mutta me ei olla myöskään rauhanajassa siinä mielessä, että meidän pitää koko ajan varautua hyvin erilaisiin uhkiin. Ja Suomihan on nähnyt aika laajasti tätä repertuaaria, mitä voidaan käyttää sillä, että yritetään horjuttaa meidän yhtenäisyyttä ja lamauttaa tiettyjä toimintoja. Tietysti kyberiskuja me koetaan jatkuvasti eri teollisuuden alat, yritykset, julkinen sektori. Me on nähty, että siirtolaisia on työnnetty tähän Suomen rajalle ja pyritty sillä tavalla epävakauttaa meidän yhteiskuntaa. Todella me on nähty sabotaasia meidän kriittistä infrastruktuuria kohtaan, eli näitä merikaapeleita kohtaan muun muassa. Monta kertaa. Ja sitten nyt on uutena elementtinä vuoden verran ollut nämä erilaiset droneihin liittyvät lennätykset sitten kriittisen infran ympärillä. Ja totta kai kaikki perinteinen tämmöinen vakoilu ynnä muu sitten tässä mukana, ja propaganda, valeuutiset, disinformaatio, tämä GPS-häirintä. Et hyvin laajalla skaalalla koko ajan meitä niin kuin häiritään ja pyritään aiheuttamaan harmia ja toisaalta sitten myös jakamaan yhteiskuntia, luomaan epäluottamusta. Et Suomessa ei ole niin vahvasti ehkä nähty vaaleihin kohdistuvaa, mutta tietyissä Euroopan maissa vaalit on myös sellainen, että niihin kohdistuu erittäin voimakasta niin kuin valeuutisointia ja propagandaa ja kyberiskuja yhtä aikaa tähän vaalijärjestelmiin, että pyritään niin kuin luomaan epäluottamusta vaaleja kohtaan myöskin. Että nämä on kaikki sellaisia asioita, mihin pitää tänä päivänä olla hyvin varautunut, ja Suomi on kyllä tehnyt tässä erittäin hyvää yhteistyötä, että kun viittasit näihin merikaapeleihin, niin mehän päätettiin EU-tasolta lähteä rahoittamaan tämmöisiä kaapelihabeja, eli tämmöisiä keskuksia, ja Suomi otti vetovastuun tässä Itämeren alueella, ja muut maat tukee, ja Rajavartiolaitos on käynnistänyt nyt tämmöisen toiminnan, missä siis jaetaan reaaliaikaista tietoa entistä paremmin, ja pyritään integroimaan nyt uusia teknologioita, merenalaisia droneja, tekoälyä, käyttämään kaapeleita sensorina, että pystytään koko ajan monitoroimaan ja arvioimaan sitä tilannekuvaa entistä tehokkaammin. Se on ollut merkityksellistä kyllä Itämeren turvallisuudelle. Joo. Eikö Itämeren pitäisi olla EUlle vähän samanlainen kuin Baltia Natolle? Strateginen päätoimialue ja kaikki voima ja keskitys tänne. Kyllä Itämeri on erittäin tärkeässä roolissa, ja nyt varsinkin kun me varaudutaan näihin erilaisiin uhkiin, niin siitä Itämeri on myös sillä tavalla semmoinen testiympäristö varmaan molemmin puolin, että Itämerellähän näitä on testattu tätä meidän kestävyyttä niin Venäjän suunnasta kyllä, mutta sitten me itse pystytään myös testaamaan tätä omaa yhteistoimintaa, erilaisia teknologioita tehokkaasti, koska Itämeren ympärillä nämä kaikki maat on nyt NATO-maita, EU-maita, ja meillä on erittäin tiivis, hyvä yhteistyö ja luottamus näiden maiden
maiden välillä, että on sillä tavalla tämmöinen testialue monessakin mielessä. Ja nythän me pyritään sitten samaa konseptia hyödyntämään myös näihin droneihin, koska dronit on myös sen tyyppinen asia, että siinä pitää sekä puolustuksen että sisäisen turvallisuuden ja myös yksityisen infran toimia tiiviisti yhteen, koska nämä on aika usein nyt droonit on uhannut sen tyyppisiä alueita, mitkä on vaikka meidän kriittistä infrastruktuuria, ne voi olla energiakohteita, satamia, lentokenttiä. Usein ne on yksityiset toimijat, jotka omistaa nämä, ja sitten monesti näitä drooneja pitää tunnistaa ja eliminoida nimenomaan esimerkiksi poliisin, että ne on usein siviilipuolen asioita, mutta sitten tarvitaan myös rajavartiolaitoksen ja poliisin osaamista. Eli me pyritään myös droonien ympärillä nyt kehittämään tämmöisiä vastaavanlaisia hubeja niin kuin näiden kaapeleiden ympärillä, ja tässä taas tämä Itämeren alue ja Baltit ja Pohjoismaat on tämmöinen tärkeä pilottialue. Pilottialuetta enemmänkin voitaisiin olla. Täällä Turussahan voisi olla tämmöinen keskus, joka koordinoi koko tätä Itämeren hybridi-ilmastoa ja ympäristöä ja toimenpiteitä. Kyllä varmasti täällä on erittäin hyvät edellytykset siihen, koska täällä jo perinteisesti on ollut tiivis yhteistyö näiden eri maiden välillä, ja tässähän tarvitaan myös sitä yritysten ja valtioiden välistä yhteistyötä, koska esimerkiksi nämä kaapelitkin ne on yleensä yksityisten yritysten omistamia, ja silloin on tärkeää, että tämä tieto kulkee nopeasti ja jouhevasti siellä eri toimijoiden välillä. Että näitä kaapelihabeja tosiaan ensimmäinen perustettiin tähän Itämeren alueelle, mutta nythän me halutaan vastaavia perustaa Euroopan muillekin merialueille, ja tämä on nyt se alue, mistä otetaan sitten mallia. Ja jatkossa muun muassa droonit tulee olemaan sitten samantyyppinen teema. No, yksi teema, mitä olet ansiokkaasti ajanut, on tämä teknologinen omavaraisuus. Mikä siinä nyt on tilanne? Mistä se kiikastaa, että kyllä me aika kaukana ollaan vielä Jenkeistä ja Kiinasta esimerkiksi? Tämä on niin vuosikymmenien aikana tietysti muodostunut tämä meidän tämänhetkinen tilanne, että me on tehty vuosikymmenten aikana niitä valintoja, että Eurooppa on ollut hyvin avoin globaaleille investoinneille, kansainväliselle kaupalle, ja nyt me on nähty, että tässä maailmantilanteessa niin tämän tyyppisiä pitkiä tuotantoketjuja, näitä riippuvuuksia, niitä voidaan käyttää myös meitä vastaan. Että jos meillä ei olekaan itsellä kykyä toimia näillä kriittisillä alueilla, että jos me katsotaan määrällisesti, niin Euroopan teknologioistahan 80% tulee Euroopan ulkopuolelta itse asiassa. Eli high-tech tulee hyvin paljon Yhdysvalloista ja sitten tämmöinen perusteknologia tulee Aasiasta. Ja tietenkään ei ole niin kuin tarkoituksenmukaista eikä järkevää ajatella, että me ruvettaisiin tekemään tämä kaikki jotenkin itse Euroopassa, mutta siitä pitää tunnistaa juuri, että mitkä on nämä kriittiset toimialueet, että missä on tärkeää, että meillä on oma kapasiteetti myöskin, ja missä meidän pitää myöskin varmistaa, että meillä on luotettavia kumppaneita eri puolilla maailmaa, että me ei olla riippuvaisia yhdestä toimijasta, että me voidaan aina itse valita, kenen kanssa me toimitaan ja miten. Kvanttiteknologia voisi olla sellainen. Kvantti on muun muassa Euroopalle semmoinen erittäin iso vahvuus, että siinähän meidän tiede ja tutkimus, se on maailman ykkönen siinä, että eurooppalaiset tutkijat johtaa näitä tieteellisiä julkaisuja, mitkä tulee kvanttiteknologiaan, ja sehän on tämmöinen tulevaisuuden merkittävä avainteknologia, mutta nyt meidän on kvantin osalta vaan varmistettava se, että ei tapahdu niin kuin aika monen teknologian osalta on tapahtunut, että innovaatiot on luotu Euroopassa, mutta sitten business tehdäänkin muualla kuin Euroopassa. Eli meidän pitää varmistaa, että nämä meidän kvantti-innovaatiot pääsee Euroopassa markkinoille ja saa sen rahoituksen, mikä tarvitaan kasvuun täällä. Ja Suomihan on tässä kvantissa erittäin vahva, että meillä on todella lupaavia yrityksiä tällä alueella. Olette jo käynyt katsomassa lumitietokonetta tuonne Kajaaniin, niin kannattaa mennä katsomaan. Se on yksi meidän tärkeä infra, mihin on investoitu yhdessä Euroopan unionia. Ehdotit tuolla suurlähettiläskokouksessa, että tällainen rahasto rakennettaisiin teknologiaa vauhdittamaan 50-100 miljardia euroa, eikö? Joo. Se on ihan valtava summa rahaa. Mistä me se otetaan? Joo, tämä sisältyy tähän meidän teknologisen omavaraisuuden pakettiin, mikä me esiteltiin kesäkuussa, että me käynnistettiin jäsenmaiden kanssa keskustelut siitä, että miten me pystyttäisiin luomaan tämmöinen eurooppalainen tavallaan suvereniteettirahasto. Että tämän tyyppisillähän on maailmalla, Kanadalla, Japanilla, todella monella mailla on tämmöinen oma rahasto, mistä rahoitetaan kriittisiä strategisia teknologioita, että kansainväliset investorit ei osta niitä, vaan että ne pysyy siellä alueella ja niitä kehitetään siellä. Suomessahan on omassa mittakaavassa, meillä on teollisuussijoitus, on tämän tyyppinen toimija, eli se tekee investointeja strategisiin yrityksiin ankkuri-investorina ja houkuttelee sitten muita yksityisiä investoreita siihen mukaan. Niin me tarvittaisiin Euroopan tasolle tämmöinen vastaavanlainen, koska me nähdään, että tämä globaali kilpailu on tosi kovaa, ja kun puhuttiin vaikka kvanttiyrityksistä, niin kyllähän tässä niin kuin tämmöinen realistinen, voi sanoa uhka on se, että kansainväliset investorit tulee ja ostaa ne meidän startupit.
täältä Euroopasta. Että meidän pitää pystyä varmistamaan, että näin kriittinen teknologia, me pystytään pitämään se täällä. Toi jo meneilläänkin jo. Kyllä, että me pystytään rahoittamaan niitä täällä ja ne pystyy skaalaamaan toiminnan Euroopassa, että koska nämä on tulevaisuuden kannalta niin merkittäviä nämä teknologiat. Ja siihen me tarvitaan selvästi tämmöistä tahoa, joka pystyy ihan investoimaan pääomaan, koska semmoista meillä ei Euroopan tasolla ole. Minkälaisen vastaanoton tämä ehdotus on saanut? Tästä ollaan hyvin kiinnostuneita ja nähdään iso tarve tälle, mutta sitten meidän pitää pystyä kokoamaan tähän myös se rahoituspotti. Ja tietenkin sitten Euroopan investointipankki on meille tässä tärkeä myöskin partneri, jonka kanssa pyritään rakentamaan tätä, kun hekään ei voi tehdä suoraan tämmöisiä pääomainvestointeja, että meiltä puuttuu semmoinen, että me pystyttäisiin tämmöistä niin kuin equityä investoimaan. Sitten pienessä mittakaavassa me tehtiin ihan tärkeä avaus kyllä tänä vuonna sitten näiden startupien osalta, koska elokuun alussa meillä aloitti tämmöinen Scale Up Fund. Et Euroopassahan syntyy vuosittain startup-yrityksiä usein enemmän kuin Yhdysvalloissa, mutta sitten kun me katsotaan näitä skaalautuvia yrityksiä, scale-uppeja, 60% onkin Yhdysvalloissa. Et tosi monet meidän startupit muuttaa Yhdysvaltoihin, että ne pystyy siellä kasvattamaan bisnestään, kun ne saa rahoitusta ja pääsyn isommalle markkinalle. Et meillä on liikaa sisämarkkinaesteitä, eikä niin helppo saada niitä pääomia. Me perustettiin tämmöinen Scale Up Fund, joka tukee meidän startuppien kasvua ja kehitystä. Se aloitti elokuun alussa toimintansa ja heti seuraavana päivänä se teki ensimmäisen investoinnin ja se oli suomalaiseen ICEYE-yhtiöön. Eli nähdään, että tämä on Euroopan kannalta erittäin kriittinen yritys, jolla on loistavaa satelliittiteknologiaa ja me halutaan kasvattaa sitä Euroopassa. Mä tapasin Espanjan avaruuspuolustuksen johtajaa, niin ensimmäinen asia, mitä hän sanoi ensimmäisessä lauseessa, oli ICEYE. Että se on kyllä mennyt hienosti läpi. Joo, tämä satelliittipuoli kaiken kaikkiaan on semmoinen, ja avaruusteknologia, missä meidän pitää kasvattaa nyt Euroopan omaa kapasiteettia myöskin, että se Eurooppahan on aikoinaan ollut tosi vahva avaruusteknologiassa, mutta me on menetetty siinä meidän omaa asemaa ja tänä päivänä se on entistä tärkeämpi osa kriittistä teknologiaa ja nyt kun entistä enemmän tulee näitä palveluita, missä sitten satelliitista suoraan voi kännykkään ottaa yhteyden, niin meidän pitää varmistaa, että me ollaan sitten riittävän vahvoja täällä markkinoilla myös. Nyt kun on vaan tämmöinen pieni luottamuksellinen piiri, niin ajattelin kysyä ihan Suomen kietua. Ymmärrän kyllä, että vastaat koko Euroopasta nyt ja salkku on suuri, mutta mikä meille noista olisi Suomelle kaikkein keskeisin kohta nyt laittaa kuntoon? No siis mä ajattelen kyllä, että siis Suomella on todella paljon annettavaa tässä teknologisen omavaraisuuden puolella ja tietysti paljon myös saavutettavaa sitä kautta, että kun me halutaan nimenomaan edistää sitä, että me ostetaan eurooppalaisia teknologioita, niin kyllähän se antaa suomalaisille yrityksille erittäin ison kasvusysäyksen. Mutta kun me on listattu nämä kaikkein kriittisimmät teknologiat, missä on tärkeää kasvattaa meidän omaa kapasiteettia, tekoäly. Meillä on täällä satoja erittäin lupaavia niin kuin startuppeja, jotka kehittää tekoälyä. Sitten puhuttiin kvantista aikaisemmin, Suomi on todella vahva tässä teknologiassa. Sitten mikrosirut, eli nämä semikonduktorit, puolijohteet on sellainen teema, missä on tärkeää kasvattaa Euroopan omaa kapasiteettia, kehittää näitä kaikkein kehittyneimpiä tekoälyyn liittyviä siruja. Euroopan sirusuunnittelijoista 70% on Suomessa ja Ruotsissa, että se tulee nimenomaan tästä isosta matkapuhelin historiasta, mikä täällä on ollut. Eli meillä on tosi vahvaa tämä sirusuunnitteluosaaminen myöskin. Sitten kyberturvallisuus, meillä on erittäin merkittäviä kyberalan yrityksiä myöskin, ja sitten täällä avaruussatelliittiteknologian puolella. Kyllä mä ajattelen, että nämä kaikki meidän tämmöiset kriittiset teknologiat, mitkä tällä hetkellä on meillä isomman huomion kohteena, niin Suomessa on todella hyviä yrityksiä näihin liittyen. Että Suomella on kyllä paljon tässä annettavaa, ja Suomessa on tärkeää nyt huolehtia tietysti, että näillä yrityksillä on kasvun mahdollisuudet täällä, mutta me yritetään myös eurooppalaisella rahoituksella ja tällä paremmalla sisämarkkinalla edistää näiden yritysten kasvumahdollisuuksia. Niin ilman sisämarkkinaa se ei tapahdukaan. Se on juuri näin. Miten sitä EU-tutkimusrahaa saisi tänne enemmän noihin hankkeisiin, mitä luettelit? Mun mielestä Suomi on kyllä viime vuosina menestynyt yhä paremmin koko ajan näissä tutkimusrahoitushauissa, että koska nämähän perustuu tietysti kilpailulle ja laadulle, niin Suomessa on kyllä opittu entistä enemmän myös sitten hakemaan tätä rahoitusta tehokkaasti ja siihen on satsattu paljon sen alan osaamiseen. Että mun mielestä Suomi kyllä tällä hetkellä menestyy varsin hyvin näissä, mutta tietysti tavoite on, että jatkossa me pystyttäisiin nyt seuraavalle 7 vuodelle nostamaan koko EU-tasolla tätä tutkimusrahoitusta ja lisäksihän me on ehdotettu tämmöistä uutta kilpailukykyrahastoa, mikä rahoittaisi sit puolustuksen hankkeita ja sitten nimenomaan näitä teknologiaa vihreän siirtymän hankkeita muun muassa. Ja kyllähän nämä on sellaisia teemoja, mitkä on Suomessa vahvoja. Et mä uskon, että Suomella on kyllä näissä paljon saavutettavaa. Ja
tällä hetkellähän todella monet näistä meidän teknologiaista linkittyy sit just tähän puolustuspuoleen ja turvallisuuteen, ja tässähän Suomella on vahvoja yrityksiä. Et meillä on paljon tämän tyyppisiä hankkeita, missä yhdistetään sit puolustusta, teknologiaa, kvanttia, kyberturvallisuutta, ja näillä on iso kysyntä. Loppuun vielä semmoinen kysymys, että jos jonain päivänä jätät komissaarin hommat, niin minkälaisia, se lienee minkälaisia se lienee väistämättä, että kaikilla meillä on joskus hetki vaihtaa ihan muualle ja siirtyä hevosurheilun pariin tai jotain muuta bisnestä tehdä, niin minkälaisena Eurooppa jää jäljiltäsi? Mitä toivoisit, että kaikki sanovat, että Virkkunen laittoi kuntoon? No kyllä mun mielestä se on niin kuin kaikkein tärkein asia, että me pystytään kasvattamaan meidän kilpailukykyä, että me pystytään saamaan nämä yritykset ja innovaatiot tällä lentoon, että ne pystyy tekemään bisnestä myös täällä nämä meidän loistavat keksinnöt, mitä Euroopassa syntyy, ja ennen kaikkea se, että me pystytään vähentämään näitä riskipitoisia riippuvuuksia, että sitähän meidän pitää koko ajan arvioida, että mitkä on ne kriittiset alat, missä meillä on liikaa riskiä, missä pitää kasvattaa omaa kapasiteettia. Tämä tilannehan on semmoinen, joka muuttuu tietysti ja elää myös koko ajan, koska teknologia kehittyy, mutta kyllä mä ajattelen, että kun tämä kausi loppuu, mikä on 5 vuotta lähtökohtaisesti, silloin vuodessa 2029, niin silloin me ollaan otettu kyllä jo isoja askelia tässä eteenpäin. Onko se joku konkreettinen henkilökohtainen haave, että kun ton saisi tehdyksi, niin voi sitten tyytyväisenä siirtyä seuraaviin hommiin? Juoksee Stupinkaan kilpaa tai jotain? Siihen mä en kyllä ikinä varmaan pysty. No riippuu matkasta. Jos tarpeeksi pitkään juostaan, niin sitten riippuu montako päivää mennään. Mutta kyllä se mulle liittyy hyvin vahvasti tietysti näihin kaikkiin kriittisiin teknologioihin, että se meidän oma osuus ja meidän oma suorituskyky näissä kasvaa, että me nähdään, että me ei olla riippuvaisia, että me pystytään itse tekemään, ja näähän kaikki linkittyy myös tähän meidän puolustuksen puoleen, että meillä on riittävä tämä puolustuksen kyky, että niin kauan kuin Eurooppa ei itse pysty puolustamaan itseään, niin mehän ei olla globaalisti vahva toimija, että nyt nämä isot investoinnit, mitä tehdään puolustukseen, niin nehän vie myös eteenpäin tätä meidän teknologista kehitystä ja kilpailukykyä koko ajan, että kyllä mä katson, että tämä on semmoinen paketti, että yhdessä tämä tekee Euroopasta paljon vahvemman toimijan. Ja se sun paras kädenjälki olisi siellä puolustuksessa? Että se on teknologian ja puolustuksen tämä yhdistelmä, se, että Eurooppa on vahvempi. Kirjaan ylös ja jään seuraamaan loppukautta. Kiitos Henna Virkkunen hienosta haastattelusta ja hyvästä työstä meidän koko Euroopan puolesta. Kiitos Pauli. Kiitos. Aivan mahtava show, ja mä tykkäsin erityisesti tästä Pauli viimeisestä tokavikasta kysymyksestä liittyen Henna sun tulevaisuuteen. Ja mä oletin vähän, että Henna olisi voinut Paulilta kysyä, että mikä se ura-muuvi seuraavaksi, kun 3 uraa on jo tehty. Mutta tosi mahtavaa, jos Henna, sulla on vähän vielä aikaa tässä olla vastata muutaman yleisökysymykseen. Pauli sit rupeat näyttää vaikka niinku broadcast-puolella näyttää aina näin, että toi aika rupeaa ensin loppumaan. Näin ja yksi sitten. Ja sitten noin, niin näytän vaan sitten jos aika menee, ja samoin Henna, mutta tähän heti alkuun suurin osa varmaan ollut jo 3 päivää saanut tämmöisen koko vartalollisen EU-asiaa, mutta jos kysymyksiä on, niin kättä ylös. Tämä mikki ei muuten yltä ihan sinne, kun tämä on tämmöinen klassinen johdollinen, niin kysykää kovalla äänellä, ja mä sitten yritän jotenkin referoida sen myös tänne online-kuuntelijoille. Ole hyvä siellä. Eli kysymys oli, että mitä huolia on liittyen internetin ihan tekniseenkin tulevaisuuteen, jos mä nyt ihan
parilla sanalla tämän niin kiteytän. Niin, ei mikään ihan pieni kysymys, että mikä on internetin tulevaisuus, mutta meillähän on ollut tärkeää Euroopan unionille tietysti erilaisilla kansainvälisillä foorumeilla, että me halutaan edistää semmoista avointa internettiä ja näitä yhteisiä standardeja. Että meille se on tärkeää, että internet pidetään avoimena ja me luodaan yhteisellä kansainvälisellä yhteistyötä näitä standardeja liittyen tähän internetin toimintaan kaiken kaikkiaan. Että tuossa kun puhuttiin paljon tästä meidän suvereniteetista, että samaan aikaan kun Eurooppa rakentaa tätä omaa kykyään toimia, niin tietysti meille kansainvälinen yhteistyö on koko ajan tosi tärkeää näissä ja me ollaan aktiivisia erilaisissa kansainvälisissä foorumeissa, mutta sitten meillä on näitä digitaalisia kumppanuuksia samanmielisten maiden kanssa, kuten Etelä-Korea, Japani, Kanada, Singapore, nyt Brasilia viimeisimpänä, joiden kanssa on tehty tämmöinen Digital Partnership, ja me kansainvälisesti pyritään toimimaan myös yhdessä niin, että me vaikutetaan näihin kansainvälisiin protokolliin ja standardeihin ja huolehditaan hyvästä avoimesta kansainvälisestä internetin tulevaisuudesta yhdessä. Ja sieltä seuraava kysymys. Kiitos. Islannissa on huomenna nyt sitten äänestys, että rupeeko ne jatkamaan tätä EU:n liittymishommaa vai ei nyt 10 vuoden tauon jälkeen. Ja ymmärtää sen kovin hyvin, kun Trump on kiinnostunut nappaamaan Grönlannin, niin ne ajattelee, että nyt kohta se nappaa Islannin. Mitä arvelet, että äänestyksessä käy ja tullaanko saamaan? Islantihan on NATO-maa joka tapauksessa. Joo, se on tietysti nyt sitten islantilaisten omissa käsissä, että mitä he päättää kansanäänestyksessä, että jatkaako he näitä neuvotteluja, mutta monella tavallahan Islanti on hyvin tämmöinen EU-valmis maa, jos me ajatellaan niin kuin heidän yhteiskuntaa ja taloutta ja toimintamallejaan, ja niin kuin sanoitkin, Islanti on valmiiksi jo Naton jäsen myöskin, että turvallisuusasioissa me tehdään yhteistyötä, ja tietysti Suomelle Islanti on läheinen maa pohjoismaisen yhteistyön kautta jo ennestään, että sillä tavalla arvoiltaan ja kulttuuriltaan ja hallinnoltaan, niin Islantihan sitten hyvin solahtaisi varmasti Euroopan unioniin, jos se päättää jatkaa näitä neuvotteluja taas. Et Euroopan unioni kyllä nyt monen vuoden tauon jälkeen varautuu laajentumiseen, että meillähän on paljon maita, jotka haluaa liittyä EUn jäseneksi, ja sen osalta me pidetään tärkeänä siitä, että se perustuu näihin meritteihin, että silloin kun maat täyttää nämä EU-liittymisen ehdot, niin voidaan ottaa uusia jäsenmaita, ja toki on tämän tyyppisiä maita, jotka olisi hyvin nopeastikin valmiita siihen, kuten Islanti. Ja Sari oli siellä seuraava. Ei yltä sinne asti, sori. Eli kysymys sinne online-kuuntelijoille, että kuinka komissaarien peli kulkee yhteen? Että onko meillä kovasti irtiottoja? Niin onko irtiottoja, joo. Riitelettekö te paljon? Meillä on tietysti, meitähän on 27 kaikkia, että jokainen tulee eri jäsenmaasta, mutta mehän ei saada edustaa omaa jäsenmaatamme. Eli komissaarina me edustetaan koko Euroopan unionin yhteistä etua. Eli meidän pitää aina arvioida, että mikä on meidän 27 jäsenmaan yhteinen etu. Ja me tehdään päätökset konsensuksella, eli meidän pitää olla sitten yhtä mieltä näistä asioista. Ja kyllä me valmistellaan paljon niitä yhdessä. Että se tietysti kuuluu osana tähän valmisteluun, että silloin kun mun valmisteltavia lainsäädäntöjä on, niin se käy paitsi kaikkien pääosastojen kautta tämmöisen inter-service consultationin, eli eri pääosastot voi ottaa kantaa siihen esitykseen, ja sen jälkeen sitten kaikkien komissaarien kabinetit myöskin, ja meidän vastaavat kabinetin jäsenet ja myöhemmin kabinettipäälliköt yhdessä valmistelee niitä asioita ennen kuin ne tulee komission pöydälle. Että kyllä meillä on hyvin iso tämä koneisto, joka yhdessä sitten näitä yhteensovittaa ja arvioi, mutta se on ihan selvä tietysti, että on erilaisia näkemyksiä usein siitä, että mikä se Euroopan unionin yhteinen etu on ja minkälaisia askelia pitää ottaa, ja kyllähän siihen vaikuttaa sitten hyvin paljon eri ihmisten lähtökohdat ja arvopohjat, miten näkee sen, että mikä on se Euroopan unionin yhteinen etu. Mutta kyllä mun mielestä meillä on tosi hyvä yhteistyö, ja tietenkin kun me tehdään esityksiä, niin meidän pitää pyrkiä myös arvioimaan sitä, että me saataisiin myös Euroopan parlamentin tuki näille
alueiden komitean tuki, jota Sari täällä edustaa, ja sitten jäsenmaiden tuki tietysti, että nämä keskeiset päätöksentekijät, että heistä sitten enemmistö pystyisi myöskin kannattamaan tätä meidän esitystä, että se vaatii myös paljon semmoista ennakkovalmistelua usein sitten jäsenmaiden ja myös parlamenttiryhmien kanssa, että vähän haetaan sitä, että mikä on se malli, että miten mentäisiin eteenpäin, että sitten nämä muuttuu myös päätöksiksi ja niitä lähdetään toteuttamaan. Täytyy sanoa nyt, kun mulla on tämmöinen juontajavalta, mulla on tämä mikrofoni jo valmiiksi, että asun aikana 11 vuotta Ranskassa ja siellä tämmöinen, kaikki varmasti tai suuri osa tietää, Charles de Gaulle oli tämmöinen valtiomies, vähän Kekkosen verrattavissa oleva valtiomies, ja hän sanoi, että Ranska on mahdoton hallita, koska siellä on enemmän juustoja kuin mitä on päiviä vuodessa. Niin eikö taas, jos sä lähdet vielä niin kuin maista, jossa on noin niin kuin erityisiä, niin kuin, tai hyvin vaikea päästä edes kansallisesta linjasta yksimielisyyteen, niin sitten sulla on 27 maata, jota sinun pitää sitä sun työssä niin kuin sovitella. No tietyllä tavalla mä itse olin tätä ennenhän, mä olin 10 vuotta Euroopan parlamentissa, niin kuin mä oon tässä, ja näähän on ollut sillä tavalla aika vaikeita vuosia päätöksenteon kannalta, että nyt yhä useammassa jäsenmaassa tämä poliittinen niin kuin puoluejärjestelmä on aika pirstaloitunut, että meillä on harvoja maita, missä saataisiin helposti vaalien jälkeen koottua enemmistöhallitus, eli siellä on hyvin yleensä tämmöinen monipuolue malli, mikä Suomessa on tietysti tuttu, mutta monessa maassa ei ole niin tuttu, että monta puoluetta muodostaa hallituksia. Siellä on usein vaikeuksia päästä yksimielisyyteen, niin totta kai se on sitten tehnyt sen, että Euroopan tasolla on myöskin ollut vaikeampi tehdä niitä päätöksiä, koska usein hallitusten on vaikea päästä niin kuin yhteisymmärrykseen. Mutta mun mielestä mielenkiintoisella tavalla jotenkin nämä viime vuodet on jo tietyllä tavalla helpottanut tätä, että meillä on niin iso paine tulee ulkoapäin nyt jotenkin tästä geopoliittisesta tilanteesta, globaalista kilpailusta, turvallisuustilanteesta, niin tämä on mun mielestä tuonut jäsenmaita niin kuin entistä enemmän yhteen, että se nähdään, että meidän pitää toimia yhdessä ja määrätietoisesti, että vaan siten me voidaan olla vahvoja. Että mun mielestä tietyllä tavalla nämä isot kriisit, mitä meidän ympärillä on meneillään, niin nämä on toiminut myös semmoisena katapulttina, että on sysännyt monia positiivisia muutoksia eteenpäin ja me tehdään enemmän yhteistyötä. Oliko nyt yksi kysymys on vielä? Hyvin kerkeä yhden. Vielä hyvin kerkeä vielä yhden kysymyksen. Siellä ensimmäinen käsi näkyy. Kerkeät junaa nimittäin. Mä olen Kirsi Brück Balticsi Action Groupista, mutta yleensä seurannut aikaisemmin paljon digisääntelyä ja myöskin tekoälyä. Oikeastaan mun tekisi mieli kysyä monestakin, mutta liittyy toisaalta tässä politiikkaan, puolustukseen, kyberturvallisuuteen ja alustojen sääntelyyn. Ja kun vaalit on mainittu, niin meillä on tulossa vaalit ja aika ratkaisevat vaalit Euroopassa monessa maassa. Ja mua kiinnostaisi tietää tähän liittyen, niin kuin informaatiovaikuttamiseen liittyen, kuinka hyvä kyvykkyys Euroopalla on itse asiassa informaatiovaikuttamisen suhteen. Tässä kun mainittiin geopoliittisista jännitteistä ja paineista, niin kiinalaisten ja yhdysvaltalaisten ja venäläisten resurssit on aivan valtavat. Ja tässä me tullaan sitten tekoäly, syväväärennökset, mikä on se digitaalinen alusta, jossa me kuitenkin meidän yhteiskunnallista keskustelua käydään. Informaatiovaikuttamisen kyvykkyys ja toisaalta pitäisikö EUn olla tässä aktiivisempi? Ja sitten tietenkin jäsenmaillahan on myöskin omia pyrkimyksiä tämän suhteen. Joo, tämä on tietysti hyvin laaja kysymys ja tähän liittyen me julkistettiin viime talvena semmoinen demokratiakilpi, tämmöinen hyvin iso aloite, missä on paljon eri toimia, että miten me pystytään varmistamaan tämmöinen hyvä kansalaisyhteiskunta, demokratia, tämä informaatioympäristön integriteetti, vaalijärjestelmien turvaaminen, että näihin ei ole mitään yhtä yksittäistä ratkaisua, mutta kyllä mä näen kaikkein tärkeimpänä edelleenkin sen, mistä aikaisemmin puhuttiin, tietysti tämä alustojen vastuu, niillähän on vastuu torjua disinformaatiota, niillä on velvollisuus lieventää niitä riskejä, mitä ne muodostaa kansalaiskeskustelulle, demokraattisille järjestelmille, vaaleille. Me tullaan luultavasti päivittämään, mä itse näen, että meidän pitää päivittää tätä ohjeistusta myös näille alustoille nimenomaan vaaleihin liittyen, koska nyt tekoälyä integroidaan entistä enemmän näihin alustoihin ja se tuo uuden tyyppisiä riskejä. Eli varmasti tarvitaan nyt entistä tarkempaa ohjeistusta myös, mitä se käytännössä on. Mutta sitten kyllä tämä ihmisten oma yleissivistys, lukutaito, digitaidot, niin kyllähän sitä tarvitaan, että ihmisellä itsellä on kyky analysoida, arvioida tätä tietoa ja sitten tämä laadukas vapaa media, että ihmisillä on oikeasti pääsy myös siihen arvioituun tietoon ja he pystyvät sen pohjalta tekemään niitä päätöksiä, niin kyllä nämä on sellaisia asioita, mitä on äärettömän tärkeää nyt huolehtia ja vahvistaa. Hyvä.
Todella paljon kiitoksia Henna, että saavuit paikan päälle ja Pauli myös tosi paljon kiitoksia. Ja täytyy sanoa Henna, että jos sä oot nyt monta päivää tuossa portaalta kun tultiin ja kysyin, että onko tämä nyt viimeinen tapaaminen, sulla riittää karmeasti vielä energiaa. Joo. Taidat olla tosi kiinnostunut myös ja innostunut tästä teemasta vieläkin. Ja hyvässä kunnossa. Ja hyvässä kunnossa. Sehän Onko olisi se kauhean, jos salaisuus? en mä siitä kiinnostunut lainkaan. Se huono homma. Mahtavaa. Kiitos Pauli, kiitos Henna, kiitos BKS ja kiitos kun tulitte tänne paikan päälle. Kiitos.